ja pystyy pallon kuitenkin joukkueelle takaisin hankkimaan. 40 sekuntia avauserää jäljellä. Koko erän lopun FPC tässä ylivoimalla saa pelata, ellei sitä maalia tule. Ja kyllä pallo maalissa käy, se on takatolpassa. Christian Stiltinsin laukaus 19.23, FPC siirtyy 1-0. Johtoon tekee sen ylivoimalla siinä hetkellisesti myös. Aika moni kentällä jää ihmettelemään, että oliko se maali, mutta kyllä se oli, ei tätä mennä edes videolta katsomaan. Korjataan sen verran, että kyllä se sittenkin mennään videolta katsomaan. Aika selvästi se tuossa live-tilanteessa mielestäni näki, että pallo käy maalissa, Stiltinsin laukaus käy siellä takatolpassa, katsotaan vielä hidastuksesta, kyllä se maalissa käy. Aatu Koivisto kyllä, koska Koivisto on siellä lämmittelypaita päällä. Forsman, mutta nyt tulee Forsmanilta harkitsematon syöttö. Siitä lähtee Lindstedin laukaus ja se on terävä, tasoittaa ottelun 1-1. 25-15 on pelattu. Tino Lindstedille kauden avausmaali ja tulee joukkueen kannalta kyllä todella tärkeään paikkaan. Siinä FPC oli ehdottomasti ottelun kuskin paikalla. Tietenkin saattahan se edelleenkin jatkua, mutta hallitsi tilanteita oikeastaan vaihdosta toiseen, pystyy painamaan peliä tuonne laspäätyyn ja myöskin tilanteita rakentamaan. Raappana, Ahola, Havula, nopeasti sinne ja pallo on jälleen maalissa. Tätä ei tarvitse edes mennä tarkistamaan. Tino Nivala maalin edustalta nopeasti siirtyy Laspe ensin tasoihin ja sen jälkeen johtoon. 5.57 on pelattu ottelun toista erää. Hieno on tuo Tino Nivalan viimeistely. Pallo tulee vähän jopa hankalasta paikasta hänelle, ikään kuin vähän väärältä puoleltakin, mutta ei ole, että mies ei siinä edellisessä tilanteessa tai pari vaihtoa sitten loukkaantunut, vaan pystyy edelleen jatkamaan nimenomaan siis Julius Salokangas, Ilvivalta Tuominen, Juuti, vastahyökkäys käynnistyy, Juuti ampuu ja vie Laspin 3-1 johtoon. 8.59 on ottelun toista erää takana. Monen montaa tilannetta ei Laspilla kyllä tässä ottelussa ole ollut, joita se ei olisi käyttänyt hyväkseen. Todella tehokas viimeistely. Hyvä, ja nyt sitten vaaditaan totta kai FPC:ltä tason nostoa molempiin suuntiin, mutta ennen kaikkea sitä puolustuspäähän. Siinä on Kalliolla paikka ja hieno on tuo ohjaus. 9.08 pelattu toista erää. Matias Kallio kauden 6. osumallaan kaventaa tilanteeksi 2-3. Rantala juuri nyt pallossa, mutta Tiltins lukee hyvin tuon ja nyt on erinomainen paikka. Jäykin on tulossa, mutta sitä ei tarvitse panna täytäntöön. Toivottavasti siellä ei Christianis Tiltins loukkaannut. Kurkikangas joka tapauksessa tasoittaa ottelun 3-3 pahan näköisesti. Siellä Tiltins on kentän pinnassa. 2.21 on kolmatta erää pelattu, kun FPC tasoittaa. Ja katsotaan sitten, tuleeko tästä vielä kovempi rangaistus. Joka tapauksessa tilanne jatkuu loppuun saakka ja siitä maalin onnistui Kurkikangas tekemään. Rannanjärvi, nyt on Rannanjärvellä tilaa ja pallo on häkissä neljännen kerran. 4-3 johtoon ja Rannanjärvi vie FPC:n. Ja näin todella tärkeään paikkaan tulee Rannanjärven osuma. Se on myös, taitaa olla miehen F-liigauran avausmaali, palloa talteen ja näin. Eipä se paljon parempaan paikkaan voi tulla. Rannanjärvi vie FPC:n tässä ottelussa 4-3 johtoon. Salokankala. Syöttö ei koskaan perille tullut. Havula. Raappana. Hyvin Tiltins yrittää haistella, mutta ei pääse väliin. Salokangas nopeasti etenee ja antaa loistavan syötön Tino Nivalalle. Maalin eteen siinä ei Nivalalla vaikeuksia ole. Viimeistellä neljättä Laspo osumaa 10.22 on kolmatta erää pelattu.
Forsman. Laaksonen ampuu ja vie FPC jälleen johtoon. 5-4 lukemat taululle, 15-25 on ottelun kolmatta erää takana. Ehkä pikkuisen helposti nyt tämä laukaus painuu sinne Järvisen taakse. Toki siinä taitaa jonkun verran maskia olla takana, mutta niin hyvin on Lasp-maalivahti pelannut, että tällaiset laukaukset eivät aiemmin ole menneet. No on se laadukas laukaus ja lähtee se sentään reilusti tuolta Laspin kenttäpuolelta, joten ei pistetä nyt täysin Järvisen piikkiin. Siinä on myös Wingren ja Raappana tekemässä aikamoista maskia. Raappana ehkä varsinkin on siinä, misti se pallon siihen maalin edustalle. Juuti pääsee ampumaan ja ottaapa tärkeä torjunta Jens Peijar vielä tähän. 2 sekuntia jäljellä. Siinä Juutille avautuu vielä maalintekopaikka. 2 sekuntia jäljellä. Salokangas maalin takana ja nyt sitten tämä ei onnistu. Tiltins katkaisee syötön, FPC voittaa lukemin 5-4. Ottaa kauden ensimmäisen 3 pisteen voittonsa. Todella tärkeä voitto FPC:lle. Erinomainen puolustustaistelu vielä tähän loppuun.